Kiitoksia Antti. Joo, hyvää iltapäivää munkin puolesta. Tosiaan aloitetaan vuoden 2023 yhteenvedolla ja isoin totta kai steppi oli strategian muutoksen teko Moniana konserniksi. Raportoinnista äsken mainittiinkin ja muutettiin monialayhtiön malliin ja rakennemuutos teollisiksi konserniksi on edennyt ja logistiikas myytiin. Ja jos katsotaan noita 2023 proforma-lukuja, niin liikevaihto oli 403,3 miljoonaa, edellisvuonna se oli 428,9 miljoonaa ja liikevoitto oli sitten noin vuoden 2022 tasolla eli 11,7 miljoonaa, kun se oli vuotta aikaisemmin 11,9 miljoonaa. Eli siinä lyhyesti vuodesta 2023. Strategiamuutosta on viety läpi monialakonserniksi joulukuussa 2022. Tämä strategiamuutos julkistettiin ja sitten toukokuussa 2023 viime vuonna niin hallituksen ehdotukset nimeksi ja yhtiöjärjestysmuutoksiksi käsiteltiin varsinaisessa yhtiökokouksessa eli samassa tilaisuudessa vuosi sitten kuin missä me tänään ollaan. Ja sitten raportoitiin 17.8.2023 monialakonsernina ensimmäisen vuosipuoliskon osalta ja tähän oli ensimmäinen myös allekirjoittaneen tulosinfo, mihin osallistuin. Sitten me pidettiin eka CMD 29.11, jossa käytiin läpi tätä tulevien vuosien strategiaa ja taloudellisia tavoitteita pääomapäivästä CMDs Capital Markets Day, niin kuin sitä englanniksi kutsutaan. Ja sitten viime vuoden lopussa vietiin läpi tämä muutos moniala konserniksi onnistuneesti. Eli tässä lyhyesti aikajana tästä meidän strategian muutoksesta moniala konsernista viime vuoden aikana. Lyhyesti sitten näistä tärkeimmistä availluvuista. Liikevaihto ja liikevoitto oli tuossa pari slaidia sitten, eli 403 ja 11,7. KH-koneet Indoor, HTI ja NRG. KH-koneet liikevaihto 152,3 versus 182,1. Ja EBIT noin 9 miljoonaa ja omistusosuus KH-koneesta yhtiöllä 90,7%. Indoorin osalta samoin liikevaihto laski, mutta EBIT pystyttiin pitämään samalla tasolla kuin edellisvuotena ja omistusosuus on se 58%. HTI, joka on rakennuttaja, konsultti tai konsultointiyritys, niin liikevaihto kasvoi 26,3 miljoonaa edellisvuoden 23,1 ja EBIT oli jonkun verran, no voi melkein sanoa, että samalla tasolla 2,8-2,6 vuonna 2023 ja omistusosuus 91,7-92%. Ja NRG sitten ehkä se tähti, parhaiten menestynyt viime vuonna, 31,5 vuonna 2022 liikevaihto ja 38,3. Ja NRG:n kautta myös sitten, kun he sai EBITin positiiviseksi, niin kaikki KH Groupin yhtiöt oli vuonna 2023 EBIT-tasolla plussaa tekeviä. Ja NRG:n prosentuaalinen tai KH Groupin prosentuaalinen omistusosuus NRG:stä on toi 68,1. Strategiakauden suuntaviivat. Toimintahan tulee jatkossa keskittymään KH-koneiden ympärille. Nyt rakennetaan sitä perustaa tulevalle kasvulle 2023-2025. Henkilöstö on vahvassa fokuksessa. Toimintoja yhdistetään. KH-koneellahan kaksi päämarkkinaa, Suomi ja Ruotsi. Ja erityisesti Ruotsissa nyt katsotaan laajentumista ja sen kierrätyskaluston myynnin aloittamista. Ja sitten 26-28 niin investoidaan kasvuun. Uusia asioiden tutkiminen ja skaalaaminen ja merkittävät panostukset vähäpäästöisiin koneisiin muutamana nostona. Tässä samoin vuokrauksen ja palveluiden laajentaminen. Ja sitten muut KH-Groupin yhtiöt, Indoor, NRG ja HTI, niin niissä tutkitaan, kuten hallituksen puheenjohtaja sanoi, erilaisia strategisia vaihtoehtoja koko ajan, mutta pyritään myös kehittämään tekemistä jatkuvasti. Ja vaihtoehtona on identifioitu joko myynti tai listautuminen, ja kaikkia vaihtoehtoja aktiivisesti ollaan tutkittu tai tutkimassa. Ja taloudelliset tavoitteet
tasetta pyritään vahvistamaan ja sitten nettovelkaisuuden vähentämistä. Esimerkiksi Indoorissa positiivista on se, että me ollaan saatu meidän rahoitussopimus nyt sovittua vuoteen 2026 saakka, mikä on totta kai iso asia. Potentiaaliset investoinnit sitten KH-koneisiin ja sitten osingonmaksu, niin kuin tuossa alussa kerrattiin, niin liittyen sitten irtautumisiin taserakenteen ja rahoitussopimusten sallimissa puitteissa. Totta kai haasteena on tietyllä tavalla myös se tällä hetkellä, että vähittäiskauppa ja rakennusala on molemmat aika haasteellisessa tilassa, mutta siitä huolimatta ollaan pyritty kehittämään tekemistä molemmissa meidän suurimmissa yhtiöissä ja totta kai myös HTJ:ssä ja NRG:ssä. Ja tavoitteena on sitten, että KH Group olisi johtava kone- ja vuokramoliike Pohjoismaissa tulevaisuudessa. Sitten Q1:stä. Tästähän me valitettavasti jouduttiin antamaan tulosvaroitus 30.4. Mutta jos katsotaan Q1:n yhteenvetoa, niin kyllä se koko fokus on tällä hetkellä liiketoiminnan kannattavuudessa. Varsinkin indoorissa tilanne on haastava. Meillä on markkinassa vastatuulta. Huonekalubisnes on menossa Suomessa alaspäin noin 9% vauhtia. Ja nyt kaikki toimenpiteet on sitten panostettu siihen, että saadaan pidettyä kannattavuus liiketoiminnassa riittävällä tasolla. KH-koneissa kustannusten hallinta on ollut framilla ja sitä kautta ollaan haettu sitä kannattavuutta ja kannattavuuden tukemista ja ylläpitoa. Indoor Groupissa me otettiin käyttöön 1.3. uusi ERP-järjestelmä. Sitä rakennettiin 4 vuotta. Me saatiin se nyt käyttöön ja 1.3. otettiin Sotkassa. Meillä oli aika isoja operatiivisia haasteita. Toimitukset oli myöhässä ja sitten kun siihen laitettiin vielä lakko päälle, tavara ei liikkunut satamista, niin se asetti tiettyinä paineita. Nyt me ollaan hyvin saatu purettua sitä lakon aiheuttamaa tukosta. Kontteja tulee jo ihan hyvää vauhtia, jonkun verran vielä satamissa. Mutta mikä on positiivinen asia, että ASKO, joka otettiin käyttöön 1.5, niin siinä on ollut merkittävästi vähemmän haasteita kuin Sotkan käyttöönotossa. Eli ollaan pystytty käyttämään niitä oppeja, mitä Sotkan käyttöönotossa, niin hyväksi. Ja itse asiassa just ennen tätä kokousta tulin meidän ERP team leadien kokouksista, jossa oli ehkä positiivisin värinä, mitä mun aikana on ollut. Eli se ASKO on nyt toistaiseksi mennyt oikein hyvin, mutta siinä on vielä paljon tehtävää, niin kuin näissä ERP-projekteissa aina on. Se ei lopu seinään, vaan sen kehittäminen jatkuu vielä sen jälkeen, mutta matalammalla liekillä. Ja iso toimenpide oli myös meidän Viron toimintojen sulkeminen. Me tehtiin Virossa noin 1 miljoona euron verran tappiota vuodessa, ja nyt saatiin Viro kiinni 3 myymälää, ja sitten saatiin myös aika nopeassakin aikataulussa ihan myyntihinnalla, pyyntöhinnalla, niin Tallinnan kiinteistö myytyä. Ja tämä oli totta kai iso asia myös Indoorin kertaluontoisena eränä Q1:n tuloksessa. Mutta me ei missään tapauksessa voida olla tyytyväisiä tähän Q1:n tekemiseen, eli liikevaihto oli 84,2 miljoonaa ja edellisvuoden 100 miljoonaa, niin se on merkittävä pudotus. Mutta sitten taas liikevoiton osalta niin jonkinlainen torjuntavoitto saatiin, vaikka me ei missään tapauksessa voida olla tyytyväisiä siihen. Ja tässä totta kai iso vaikutus on sillä Tallinnan kiinteistön kertaluontoisella erällä. Jos katsotaan tarkemmin KH Groupin konsernitasolla, niin K1 liikevaihto pieneni 16% ja liikevoitto laski sen 1,3 miljoonaa vertailukaudesta. Liikevaihto kasvoi NRG:ssä positiivisesti, HTJ:ssä pysyi ennallaan ja sitten laski meidän kahdessa muussa yhtiössä, eli KH-koneissa ja Indoor Groupissa. Ja liikevoitto vastaavasti NRG:ssä ja HTJ:ssä positiivinen ja sitten negatiivinen KH-koneissa ja Indoor Groupissa. Ja nämä luvut sisältää tosiaan tämän Viron kiinteistön kertaluontoisen vaikutuksen. Tuossa oikealla näkyy graafeina sitten nämä meidän luvut ja näkymän osalta niin strategia, mitä tuossa äsken avattiin ja mitä hallituksen puheenjohtaja Juhakin avasi, niin sen toteutus ja tutkiminen ja analysointi ja toimenpiteet on täydessä vauhdissa ja kuten sanoin, niin ohjeistuspäivitys tehtiin vappuaattona. KH-koneissa liikevaihto laski 28% ja liikevoitto pieneni 2,2 miljoonaa ja nyt Suomi ja Ruotsi on lähes samankokoisia liikevaihdolla ja liikevoitolla mitattuna.
Kysyntä heikkeni voimakkaasti molemmissa maissa, mutta nyt on tullut orastavaa positiivista värinää Ruotsin markkinasta niin, että me nähdään meidän avainasiakkaiden osalta, että tilaukset on alkanut kasvamaan ja tällä nyt on toivottavasti orastava nyt vaikutus ja ehkä merkki siitä, että markkina on kehittymässä parempaan päin. Mutta Ruotsi on yleensä ollut edellä Suomea tässä markkinakehityksessä. Ja strategian toteutus sielläkin on täydessä vauhdissa. Tutkitaan eri laajentumisvaihtoehtoja, katsotaan eri mallien kehittämistä. Kustannustehokkuus on isosti Framilla. Rekrytointeja on tehty ja myös uusia jälleenmyyntisopimuksia Ruotsissa erityisesti on solmittu. Ja kuten tuossa mainitsin, kysynnän arvioidaan elpymään Ruotsissa nopeammin kuin täällä Suomessa. Indoorin osalta niin Askon ja Sotkan liikevaihdon kehitys seurasi huonekalualan markkinamuutosta ja me itse asiassa saatiin noi huonekalualan alkuvuoden myyntiluvut, markkinaluvut 29.4. kun ne julkaistettiin ja kyllähän se oli niin kuin itseäkin kyllä niin kuin hätkähdytti se merkittävä lasku eli tammikuu taisi olla heikoin kuukausi sitten covidin alun 4 vuotta sitten huonekalualalla eli markkina nyt tällä hetkellä ei meitä valitettavasti tue, mutta pyritään tekemään kaikki sisäisesti, mitä mahdollisesti pystytään ja pitämään kannattavuus riittävällä tasolla. Liikevaihto laski 13% ja liikevoitto parani sen 300 000 vertailukaudesta. Meillä on tosi tarkka myyntikate, kontrolli, me katsotaan johtoryhmässä käytännössä viikoittain, tai vähintään silloin kuukausittain, niin myynnin kehitystä, myyntikatteen kehitystä ihan myymälöittäin. Ja nyt myyntikateprosentti parani viime vuodesta. Kiinteitä kuluja on karsittu ja kiinteitä kuluja tullaan karsimaan. Ja Viron kiinteistö on näissä luvuissa mukana. ERPistä tuossa äsken mainitsinkin, eli se on nyt otettu onnistuneesti käyttöön. Ja ollaan myymäläverkostoa optimoimassa koko ajan. Meillä on tälläkin hetkellä 2 myymälässä muutosneuvottelut käynnissä, eli Kuusamossa ja Pirkkalassa. Molemmat myymälät ovat olleet tappiollisia ja meillä tuli niissä vuokrasopimukset vastaan ja ihan katsottiin kannattavuutta ja ovat sen verran tappiollisia, että yhtenä mahdollisuuden muutosneuvotteluiden tuloksena on sitten niiden kiinni laittanut, mutta kuten sanoin, niin keskustelut on vielä käynnissä. Ja tosiaan myyntikatekehitys on tosi tarkassa seurannassa, mutta myynti on aivan avainasemassa indoorissa. ERPistä onnistunut käyttöönotto, Virosta tuossa äsken jo mainitsinkin, eli Viron markkina oikeastaan muuttui silloin, kun IKEA tuli markkinaan. Ja he on ottanut valtavasti markkinaosuutta siellä ja tietysti tiivistänyt muiden toimijoiden ja muiden myyjien ja huonekalutoimijoiden toiminta-aluetta ja alaa. Mutta Viron liiketoimintojen sulkemisella ei ole muita vaikutuksia sitten indoorin toiminnoille muuta kuin että sitten parantaa meidän kannattavuutta jatkossa. Ja Tallinnan kiinteistökaupan jälkeen yhtiö toimii kaikkialla jatkossa vuokratiloissa, että meillä ei taseessa ole enää yhtään kiinteistöä indoorin osalta. HTI:n osalta liikevaihto pysyi ennallaan ja liikevoitto pieneni 0,2 miljoonaa. Ja siellä liikevoittoa rasitti heikettynyt laskutusaste ja kiinteiden kulujen nousu. Meillä oli myös jonkin verran sairaspoissaoloja Q1:llä, jotka vaikutti tulokseen. Ja rakennusala toimintaympäristössä on epävarmuutta, mutta HTJ:n etuna on keskittyminen julkisen sektorin infran rakennushankkeisiin ja sitten teollisuuteen, eli kananmunat ei ole kaikki samassa korissa, vaan huolimatta siitä, että korot on ylhäällä ja ihmiset ei muuta ja asuntoja ei osteta, niin kyllä vielä rakennetaan infraan, korjataan ja julkinen sektori yhä investoi ja näissä HTJ:tä tarvitaan. Kiristyvä hintakilpailu näkyy tarjouksissa. Isommat toimijat, jotka on meidän kilpailijoita, niin on tullut meidän tontille, eli isotkin rakennuttajatoimistot Suomessa on alkanut tarjoamaan jo 10 000 projekteja, eli kyllä se kilpailu näistä projekteista on nyt kiristynyt totta kai, koska tehtävää on vähemmän. Mutta meillä on tilauskanta kuitenkin yhä vertailukautta korkeammalla tasolla, mikä on hieno asia HTJ:n osalta.
Ja NRG:n osalta Q1, niin liikevaihto kasvoi 12%, liikevoihto 600 000 edellisvuodesta, liikevaihto hyvällä tasolla ja tuotannon tehostaminen ja kulukarsinta parantaneet kannattavuutta. Me ollaan sinne saatu äärettömän pätevä talousjohtaja ja itse kävin Säynätsalossa tuossa parisen viikkoa sitten tutustumassa NRG:n toimintaan sekä rakennus- että kokoamis- ja huoltotoimintaan, ja kyllä siellä oli aikamoinen vauhti päällä ja mietittiin jopa nyt vielä kokoamislinjan laajentamista, mikä tietysti on hieno asia, että tämmöisen epävarmuuden aikana niin pelastusajoneuvojen kysyntä aina sitten tuppaa nousemaan. Ja tilauskanta on vahva ja siellä on nyt 24 tilauskirja jo täynnä ja myydään 2 viittä ja asiakkaat on kärsivällisiä ja jaksaa odottaa sinne 2-5 saakka. Ja koko vuoden liikevoito ennustetaan kehittyvän ensimmäisen vuosineljänneksen mukaisesti. Lyhyesti vielä konsernin tase- ja rahoitusasemasta. Mä tuossa mainitsinkin jo Indoorin rahoitussopimuksen klousaamisesta tuossa vuoteen 2026 saakka. Tasearvo 348,6, oma pääoma 75,7 ja nettovelka ilman vuokrasopimusvelkoa 104,2. Rahavaroja noin 8 miljoonaa, omavaraisuusaste 22,3 ja nettovelkaantumisaste sitten 137,6. Ja sitten jos lyhyesti tähän loppuun vielä katsauskauden jälkeisistä tapahtumista, eli KH-koneiden osakassopimuksen mukaisen tai osakassopimuksen mukaisen osakkeiden lunastuksen, niin KH Group tulee tekemään kesäkuun loppuun mennessä. Ja tämän seurauksena KH Groupin omistus tulee nousemaan KH-koneessa vähän yli 95%. Ja myös emoyhtiössä rahoitussopimus on uusittu ja yhtiö on sopinut uudesta noin 5 miljoonan euron lainasta, josta noin 2,9 miljoonaa käytetään KH-koneiden osakkeiden lunastukseen, eli tuohon edellisen paragraafin asiaan. Ja sitten 0,5 miljoonaa ollaan myös komittoiduttu sijoittamaan tuohon NRG:hen. Ja ERP:stä mainitsinkin jo, että ASK otettiin Q1 jälkeen käyttöön 1.5. Ja sitten lopuksi taloudelliset tavoitteet, niin 23. arvioitiin liikevaihdoksi 400-420 miljoonaa ja liikevoitoksi 14-16. Ja me ei silloin sisällytty tätä Viron kiinteistökaupasta kirjautuvaa noin 3,7 miljoonaa. Ja tämän takia 34. sitten informoitiin, että liikevoihto on 400-420 miljoonaa, mutta liikevoitto on sitten 12-16 sisältäen nyt tämän Viron kiinteistön vaikutuksen. Tässä lyhyesti, herra puheenjohtaja.